tässä on Stammy terve, ja tää on Stammy Show Plane. Ensimmäinen jakso. Meillä on tarkastelu tässä Dragon Age 2, ja tarkoitus on vähän katsella tämän pelin mekaniikkoja, miten ne eroaa esimerkiksi Originsista. Näin ensimmäiseksi niin näytän teille, millaisilla optionsseja mä pelaan, koska mun mielestä täällä on aika tärkeitä juttuja. Eli ette välttämättä näe tekstejä, mutta mä selitän tässä. Eli menkää tänne interfaceen. Defaulttina niin nämä säädöt on kaikki periaatteessa pois, eli ei näy mitään infoa ruudulla sen kummemmin. Täältä kannattaa laittaa tää ylin Show Damage Numbers, niin sä näet, että paljonko sun hemmot tekee damagea vihollisiin vastaan, se on hyvä tietää. Show status effects, tää on mun mielestä kans. Näet mitkä viholliset on stunnattu, näet onko suomat jatkat stunnattu. Helpottaa peliä ja tuo sitä taktisuutta, kun käytät sitten kykyä oikein. Show tutorials tää vissi oli alun perinkin. Sitten löytyy hide helmet siellä. Eli nää kannattaa laittaa päälle. Tätä gameplaystä niin difficulty normal. Tää on mun mielestä tärkeä kohta, tää radial menu behavior. Tää on normaalista se hold openings, mutta kannattaa vaihtaa sitä tähän toggle openiin, jos haluaa pelata taktisemmin. Vähän hidastaa sitä pelin tempoa. Nää on alun perinkin päällä. Eli tämmöset jutut ennen kuin lähetän itse peliin. Otas tästä näin. Kaikki loading screen ja kaikki on kyllä tyylikkäitä. Artstyle on hyvä esille. Eli tästä heti ekaksi nähdään, että maisemat on hyvin erityylisiä kuin Originsissa. Tämmöistä aavikkoista menoja, puut näyttää jotenkin trooppisilta. Tuo on toki SD-kuva ja EasyCapin kautta käpättyy, mutta heti tästä omasta mielestäni huomaa, että grafiikka on kyllä kehittynyt Originsista. Aika kultaa muistot tietysti, mutta jos menette sitä Originsia koittamaan, niin kyllä se on ihan järkyttävän näköinen. Että ei sitä peliä huonona, mutta kiva se on, että on nätimmän näköinen. Mennään katsomaan, miten tämä taistelu tässä kakkosessa menee. Eli mä vaan klikkaan liipasintani. Peli pysähtyy. Ja voidaan tutkailla, että mitä meillä on vastassa ja komentaa omia puolaisia. Mennään näihin heti muutoksiin, mitä tässä Dragon Age 2 on. Eli kun mä laitan täällä mun päämaagilla sen iskun tuohon ja painan A:ta, niin peli ei lähde heti käyntiin, vaan sä voit ketjuttaa, määrätä sun muita hahmoja ennen kuin sitten vapautat sen pelin, jolloin kaikki tapahtuu sitten samaan aikaan. Uutta on myös move to point, eli tässä mä voin esimerkiksi sitä mun jousimiestä liikuttaa tuonne parempi asemi, tai mun ei tarvi itse häntä liikuttaa, vaan hän liikkuu sinne. Laitan vielä täällä Warriorille, että hän menee vähän noita tonne ärsyttämään noita vihuja. Ja sitten painetaan liipasinta ja katsotaan, miten tää etenee. Eli maagi heittää siitä pallon ja jousimies juoksee sieltä. Sen jälkeen voidaan taas pausettaa ja katsotaan, mitä menee.
Tämä näkyvin muutos tässä on tietysti se, että joutuu A:ta rämpyttämään, jotta tämä tekee näitä perusiskuja. Se joitain ärsyttää, mutta ei se oikeastaan mua haittaa vielä tässä vaiheessa. Kannattaa pitää tietysti vaikeustaso kohtuullisena. Jotta ei kestä se taisteluis liian kauan tälläkin hetkellä, niin näin mitään älyttömästi ei damage. Tuossa näette hyvin noin damage-numerot, kun nousee tonne ylös, mikä me laitettiin sieltä valikoista päälle. Se ei ole niin kuin defaulttina päällä. Et siitä on ihan hyvä, että tästä mä näen esimerkiksi, että mä teen paljonko mä teen damagea ja paljonko mun hahmo ottaa damagea. Oho, siellä on varri kuolemassa. Tästä saa kätevästi quick healia, ettei hän mene kuolemaan. Sellainen questi, ihan perus side questi. Ei mitään ihmeellistä. Tässä nähdään tää uusi maailmankartta. Voidaan liikkua vähän täällä ympäristössä, mutta sitten pääasiassa pelkästään täällä kaupungilla, jos sitten voidaan olla päivällä tai sitten yöllä. Tosi sujuvasti toimii tää kartta ja hienon näköinen. Myös questit näkyy nykyään, tuossa on toi pieni nuoli tuossa. Ja ilmaantui tuonne vasempaan yläreuna questin nimi sun muuta, et ei tarvitse haparoida tai etsiä, että missä se questi on, jonka voi suorittaa. Anteeksi, tarvitsee yskiä siihen. Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Tässä näkyy lisää näitä loading screenejä. On kyllä hienoa, hienoa taidetta. Saamme ihan, eikä mitkä älyttömän pitkät lataukset. Katsotaan, kuinka menee. Ei mennyt kauan. Tässä tulee toinen taistelu. Kato, jos mä pääsisin tän nopeasti läpi, niin pääsis näyttää teille muita juttuja tästä. Mä hyökkään tänne archereitten kimppuun. Tää on maagilla ja omat saa hoitaa tuo, mitä tekeekään. Eli noin quickslotit toimii myös, ettei oo pakko pysäyttää peliä, vaan voi niitä käyttää, ne toimii kuten Originsissa. Mulla ei sen enempää olekaan kykyä. Tämmösiä maisemia. Ite kyllä. Hienon näköistä mun mielestä. Täältä löytyy Dalis Elfe. Hahmomallit on muuttunut aika paljon tuommoista. Avatarmaiset elfit. Oikein kunnon kuminaamat ja suippakorvat. Ainakaan ei voi sekoittaa ihmisiä. Keskustelu on nykyään tämmönen Mass Effect-henkinen ympyrä. Sillä erotuksella, että tuossa ympyrän keskellä näkyy näitä ikoneita, josta voi sitten päätellä, että minkälaiset tekstisät on luossa. Edelleen voi investigate, tutkia täältä tarkemmin, tai siis mennä syvempiä keskustelupolkuja ja katsoa, että mitä löytyy. Nyt ei mennä siihen. Minä en tykkää näistä suippokorista, niin valitaan vihainen vaihtoehto. Tästä tsekataan
yhtä toista eroa, mikä on tuottanut Dragon Age 2 verrattuna Originsiin, mikä on mun mielestä hyvä uudistus. Eli tuossa maassa on kirja, ja kun se valitaan, niin se teksti avautuu suoraan tähän näin luettavaksi. Eli sun ei tarvii enää valikoista käydä etsimässä sitä. Se on hyvä niille, jotka tykkää näitä lukea, kuten mä tykkään. Siitä päästäkin hyvällä aasinsillalla tänne valikoihin. Eli löytyy Journal, josta sitten löytyy tää kodeksi. Eli voi selata myös täältä ja sitten lukea suoraan tosta ruudulta, jos löytää tommosen kirjan. Tätä on parannettu tätä interfeissiä mielestäni hyvin. Eli selkeästi löytyy, mitä et ole lukenut. Tätä en ole lukenut. Näitä pystyy tästä selkeästi selmäisesti. Tämä on tosi hyvä, että interface toimii, koska tätä tekstiä löytyy ihan älyttömästi jälleen, kuten Originsissakin. Koko ajan tulee uutta kodeksi, siis ihan jatkuvalla syötön. Tämä toimii nyt paremmin, mitä Originsissa. Muuten Journal toimii samalla tavalla kuin toi. Tehtäviä löytyy kans. Ja premium kontentti ihan älyttömästi. Sellainen oli se. Inventory. No aika samanlainen mitä Originsissa, mutta enää näille omille hemmoilleni. Ei näitä vaatteita oikeastaan säädetä. Omalle hahmolle säädetään vaatteita. Ja sitten puolulaisille niin aseita pääasiassa ja sormuksia sellaista, mutta ei tarvi armoria enää säätää. Muuten toimii aika samalla tavalla. Tää esineiden vertailu on tehty nyt paremmin, eli ne esineet tulee tohon rinnakkain ja sit pystyy helposti vertaamaan, että kumpi nyt sit onkaan parempi. Myös tommonen tähtijärjestelmä tuotu tohon, näkee heti, mikä on periaatteessa parempi vähentää sitä numeroiden viilausta. Sitten myös se on positiivinen uudistus tänne Chunk-osioon, niin osa tämmöisestä lootista, mikä ei ole niinku käyttöesineitä, ne menee suoraan tänne Chunkiin ja on helppo sitten myydä siitä. Sun ei tarvi niitä erikseen tänne siirtää. Siellä on inventory. Kartta on vähän erilainen. Toimii hyvin. Karakterosiosta näitä abilitiissejä, niin näitä on virtaviivaistettu, vähennetty. Mielestäni ehkä mun mielestä positiiviseen suuntaan kuitenkin menty, että on aika selkeä, että tässä on nämä eri, esimerkiksi maagilla just nämä eri että löytyy elemental taijat ja primal taijat ja niin poispäin, ja sitten on selkeästi yleensä 4 eri kykyä varsinaista loitsua, jotka voi opetella, ja sitten niihin on löytyy upgradeja. Nämä pienemmät, eli tämmöiset neljät on tämmöisiä loitsuja, ympyrät on passiivisia kykyjä, ja sitten täällä jossain 5 kulmioita, että mä en näe, kun täällä paistaa aurinko niin paljon. No, joka tapauksessa siinä on tommonen, ei kun montaks kulmaa tossa, no, joku muoto. Paavitietä. Niin, että nämä sitten on semmoisia sustained kykyjä. Eli tässä on paremmin tämmöisillä eri muodoilla eroteltu nyt nämä. Ja myös vähennetty hieman näiden kykyjen määrää, kun Originsista niitä oli aivan älyttömästi. Mutta edelleenkin, kun itse tätä katon, niin onhan tässä ihan törkeästi vaihtoehtoja kyllä, mihin kehittää tätä omaa hahmoa.
Että sinänsä kyllä yhä mun mielestä ihan tarpeeksi monimutkaista. Tacticsit on käytännössä identtiset Originsiin. Eli ne, jotka ei ole Originsia pelannut, niin täältä voit periaatteessa ohjelmoida hahmoille sitä, että miten ne käyttäytyy taistelussa tietyissä tilanteissa. Tämä on toimiva systeemi. Resistance löytyy nykyään omasta valikostaan. Mä en muista, että Originsissa olisi ollut tällaista. Tää on ihan kätevä, niin näet suoraan sitten, että paljonko eri armorit sun muut vaikuttaa tämmöisiin erikoisresistanseihin. Sellainen oli tämmöinen sneak peek Dragon Age 2. Jos käytiin vähän näitä mekaniikkoja läpi, katsottiin mikä on muuttunut Originsin verrattuna. Tää on ihan pelin alku päästään. Stammu Show Play päättää tähän. Kiitos katsojille ja kassit kantoon.